Moikka kaikille, tervetuloa tänne VooVoo TVn pariin. Tänään mä pelaan tällaista story-peliä, jonka nimi on Beach House. Tää on tämmönen kauhupeli. Ja mä oon tätä pelannut aiemminkin, mutta nyt mä lähden uudelleen yrittää. Ja nyt lähti käyntiin. Mä oon tosi väsynyt tähän ajeluun. Wow, mut me ei näköjään olla, koska me ollaan nukuttu koko tää matka tänne näin. Ai niin, tuolla tiskin takana oli semmonen tyyppi kuin Ikoneo, toi mikä näkyy tuolla toi tyyppi. Niin tällähän oli ihan omat hinnat näissä hamppareissa. Muistaakseni oli jotain yli tonnin luokkaa tai jotain. Ei mikään halpa paikka, mutta mä tulin uudelleen. Okei, mitä me odotellaan? Mennään sisään. Tässä nää näkyy. 1200, 1700. Oh-oh. Ja me ollaan nyt ekat asiakkaat. Taidetaan olla myös viimeiset. Oh, hello. Voidaanko me nähdä menu? Mä taisin jo katsoa sen. Okei, se on seinällä. Kattokaa tätä Markin ilmettä. Oispa mullakin noin loistava hymy. Hei, minkä takia hinnat on niin kalliit? En mä tajuu. Ja miksi me tultiin tänne ylipäänsä? Mulla ei ole yleensä asiakkaita, joten mun on pitänyt nostaa hintoja. Onkohan tää vähän ylilaittanut nämä hinnat? Hehehe, sano Mark. Okei. Joten. Me halutaan 6 hampurilaista. Totta kai. Kyllä näillä hinnoilla. Paljonkohan se tekee yhteensä? Luulen, että voin maksaa. Okei. Tässähän ei muistaakseni hyvin käynyt. Tästä taisi tapahtua pieni ryöstöoperaatio. Tää on nyt poissa 5 minuuttia. Tää ikone, jos se menee paistamaan meidän hampurilaista. Kattokaa, silloin jo 2 valmiina. Mark, onko sulla tosiaan rahaa? Ei oo, mutta mulla on idea. Tuolla toi paistelee. Mahtaa olla tuoreita noi pihvit, jos täällä ei ole ikinä asiakkaita. En voi uskoa, että teet tämän. Kattokaa toi Marko nyt ryöstämässä. Toi toinen kattoo tossa vieressä, että se varmasti onnistuu. Ei huolta. Tää on vaan videopeli. Joo, Mark. Uskotaan. Tässä on hampurilaiset nytte. Mulla on mielenkiintoinen tää ote. Mulla on tossa käsi läpi tästä burgerista. Ota rahat. Okei, Mark antaa nämä ryöstetyt rahat. Money! Okei, me ollaan nyt näköjään lähössä. Mä en pääse istu tähän penkkiin. Mä yritin kovasti, mutta ei onnistu. Mulla jäi hyvät hampaanjäljet tuohon burgeriin muuten. Hei, nyt tää ikone jo huomas. Miss mun rahat on? Nopeesti autoon! Te tyypit ette pakene. Ai niin, tää tulee tuolta noin kohton paistinlastan kanssa. Nyt mulla tulee kiire mennä. Oh no no, sieltä se tulee. Hei, mitä mä en päästä tuohon ylös? Hei, nyt se on mun takana. Eikä, miksi se muut valkkas? Ei, eikä. Eihän mä selvii tästä alustakaan. Ai, ui. Selvisinkö? Let's go! Selvisin nähtävästi. No niin, sieltä pomahtikin noin alkuintrot, nimittäin tässähän on ollut esikuvana camping-pelit tässä pelissä, jotenka kauhua tiedossa. Beach House. Siinä se nyt näkyy. Tonne me matkataan kohta tohon taloon, mutta katsotaan kuinka pitkälle mä pääsen. Tuolla toi mökkerö onkin, ja siellä tapahtuu jo. Ups, sanoo Mark, joka ajoi ton meidän kärryn tohon seinään päin. Kattokaa mikä ilme. Mä en saanut tätä yhtään tän lähemmäksi. Kato Mark, mitä teit? Minä olin peloissani. Okei, se oli peloissa, joten se ajo ton seinään. Mutta älkää huoliko, minä korjaan kaiken. Okei, täällä oli tää punahupparinen. Kysymysmerkki, kaveri. Kato taas. Mark on pahoillaan tästä hommasta. Okei. Markin ilme muuttu tommoseksi. Toi ei vastaa mitään, toi punahupparinen. Ai niin joo, tää katos. Mitä se meni tonne? Enpäs muistanutkaan. Mikä hänellä on pielessä? Kukaan ei tunnu tietävän. Se meni tonne hampurilaiskiskan taakse. Okei. What Eva? Se katos nyt johonkin. Okei, mutta me ollaan nyt tultu tänne meidän määränpäähän. Tässä oli tää Markin talo, joten mennään sinne. Let's go inside. Okei. No niin, nyt me ollaan täällä näin. Seuratkaa minua, minä näytän teille makkarit. Ai niin, tää oli tää. Täällä oli muuten oliks täällä bloksikola? Mä muistaisin, mä käyn katsoa. Täällä on. Okei, mutta mä en saa sitä. Voi ei.
Voi voi. En saa sitä. No, olkoon siinä sitten. Okei, me nukutaan täällä. Ai niin, täällä oli nää ankkajutut. Kello on 11:05. Niin joo, ja Mark nukkuu sohvalla. Aika aikaisin saavuttiin tänne perille yöllä. Minä taidan nukahtaa. Joo, okei. Mikä tuo ääni oli? Siellä. Hei, mitä toi on saanut uuden huppari? Ei tuolla ollut valkoista aiemmin. Mun mielestä tuolla oli musta huppari. Tää on saanut päivityksen ilmeisesti. Okei, mutta meidän pitäisi varmaan mennä katsomaan, mitä tää haluaa. No, lähdetään tuonne alas katsomaan. Mä en kyllä millään haluaisi lähteä, mutta mennään nyt kuitenkin. Mark vetelee sikeitä täällä alakerrassa. Ei tapahdu mitään, vaikka mä seison kengillä sen päällä. Okei, no mennään tuonne ulos kattoon nyt, mitä tää haluskaan. Tällähän oli tämmöset kätyrit täällä kaverilla täällä näin. Haloo. Oot sä ok? Nyt lähtee. Okei, nyt mun pitäisi ehkä mennä tästä tänne sivuun. Sieltä tulee ne kätyrit. Nehän yritti hyökkää tässä näin. Oi, sieltä ne tuli. Eikä. Kaikki meni tähän samaan sivuun. En yhtään ihmettele. Mä en nimittäin halua tippua tässä vaiheessa peliin vielä. Mä haluan nähdä tämän lopun. Mulla on paha tunne tästä. Niin mullakin. Okei, näettekö te? Nyt ne on lähdössä. Sieltä on run guys. Nyt pitää juosta nopeasti. Okei, nää on ihan liian nopeita. Ylivoima. Ei, mä yritän vaan hyppiä nyt tässä näin. Eikä, nyt mä sain osumaan. Hitti tuli. Eikö se oli joku muu varmaan? En mä tiedä. Okei, on mulkin toi keltaisella toi tolppa. Mä haluun selviä loppuun saakka. Okei, onneksi tää Markki tuli tänne näin. Tän näkemin oli ilo silmälle. Ai niin joo, tää oli tää juttu, missä me epäiltiin, että nää on monstereita nää tyypit. Mä kyllä tajun, miten näitä voi nyt kukaan luulla lapsiksi, mutta me nähtävästi luultiin. Mennään takaisin nukkumaan, sanoo Mark. Joo, kun vaan pääsis sisään. Tää ei usko meitä, tää Mark. Kello on nyt 2 aamuyöllä, minä aion mennä nukkumaan. No niin, terve menoa. Silloin muuten kello 11:05 tuolla sisällä. Silloin varmaan jäänyt kesäaika siihen, niin meidän pitäisi nyt lopettaa näiden kauhutarinoiden kerrontaa ja mennä nukkumaan. Okei. Nonni, nyt on tosta ihanasta yöstä selvitty täällä Markin talolla, jotenka eiköhän lähetä biitsille. Näin mä muistelisin, että tässä piti mennä sinne rakentaa hiekkalinnaa. Me vaan pohditaan täällä näin, että minkä takia tää ei usko meitä. Mä edes tajun, miksi me ollaan tämän Markin talolla, mutta huomenta kaikille. Hei, tää on täällä uikkareissa. Mut Mark, mulle ei tullut uikkareet mukaan tälle retkelle. No, mennään silti. Hei, meillä on nyt nälkä. Pitää valkkaa, mikä otetaan. Mä otan tosta Apple-omenaa tällä erää. Katotaan. Hei, odottakaas hetkinen. Luulen, että banaanit oli mätiä. Okei, kiva juttu. Mä en syönyt banaania, onneksi mä otin omenan. Mut mennään nyt sinne biitsille. Okei, täällä ollaan. Täältä löytyy tämmönen taskurapu, joka on ihan raivoisan näköinen. Kiva. Missäs kaikki on? Kukaan ei viihdy täällä. Ehkä täällä on kylmä ilma. Tää vaan näyttää lämpimältä. Tää näyttää aavikolta. Okei, me voidaan tehdä ihan mitä me halutaan, mutta meidän pitää silti tehdä sille hiekkalinna. Mark menee lepää. Mä menen kattoo, onks täällä muuten mitään täällä vedessä. Viimeksi... Mikä tuolla oli? Näittekö te ton? Tuolla. Mä menen kattoo. Oi, täällä on jonkun luuranko. Mä en muuten viimeksi huomannut tätä näin. Oi, kenen tää on? Hyvin mä menen pois täältä näin. Ehkä toi oli edelliselläkin kerralla, mä en vaan silloin sukeltanut tosta noin, mut hei, nyt tehdään hiekkalinna. Tästä tää rakentuu pikkuhiljaa käsillä. Meillä ei ollut lapioita. Mistä nää ämpärit tuli? Tuo Mark vaan makaa tuolla noin. Noniin, nyt se on valmis. Done. Hyvää työtä kaikki, sanon Mark tuolla noin. Sillä on tuo uimarengas koko ajan päällä, se ei ole lähelläkään tuota vettä, ettei vaan kävisi huonosti. Okei, nyt rupeaa aurinko jo näköjään laskemaan ja tähän päivä oli mahtava. Ja mä ollaan ainakin väsynyt. Kiva, kun meillä ei ollut uikkareita, mä voin hyppiä vielä tälleen täällä näin. Me voidaan mennä tonne huvipuistoon, okei, mennään sinne. Tässä rupeaa kohta tapahtumaan. Joku pelkää tuolla maailmanpyörää. No, se ei ole yksin pelkonsa kanssa, nimittäin mäkin pelkään noita korkeita paikkoja, mutta
kyllä mä ehkä tohon maailmanpyörään jotenkin uskaltaisin mennä, mut hei, nyt tää Mark lähti hakee sen lompakkoon, se menee tuolla noin. Okei, nyt rupeaa tapahtuu, nimittäin viime kerrallahan mä en päässyt tästä kohdasta hirveästi pidemmälle. Mä näin sen pahiksen, mutta siihen se peli sitten loppukin. Mut nyt me odotellaan täällä tuota Markkia. Ja nyt me voidaan tosta päättää, mä haluun mennä tuonne huvipuistoon. Eli siinä oli valinta, joko haluat mennä Markin luokse tai huvipuistoon, mä menen huvipuistoon. Tuota tulee, hän on täällä, oh no. Okei, nyt pitää juosta, nyt pitää juosta. Ei vielä, mutta kohta. Nyt. Okei, nyt lähdetään. Mihin toi menee? Toi vähän bugittaa toi ukko tuolla. Tässä piti juosta tonne kauhutalolle muistaakseni. Täällä on tämmönen kuin Haunted House. Joo, se oli tää. Eli tänne. Noni, nyt ollaan sisällä. Täällä on hienot kuvat. Ole selviytyjä. Ole kummitus, okei. Noni, nyt tää on täällä taas. Oh no, hupparihemmo. Nyt se nostelee noita käsiä. Nyt rupee tapahtuu. Nyt pitää pitää itteeni liikkeessä. Oh no. Okei, täällä oli parkouria. Meidän pitää selvitä. Joo, mielellään. Mä haluaisin päästä tässä nyt vähän pidemmälle kuin viime kerralla. Vetäs taas tästä näin. Okei, pääsin. No niin, mitäs täällä tapahtuu? Mark, hei. Mitä me voidaan tehdä? Mä luulen, että toi pitää köysi katkaista tosta noin, mutta toi kyllä tipahtaa tosta. Missä toi on kiinni? Tossa, okei. Eikä, mitä? Se oli hieno laskeutuminen. Mun pitää sanoa jotain, mutta ensin meidän pitää lähteä tästä paikasta. Okei, se kuulostaa hyvältä. Tästä ei pääse. Hei, eikä. Ai niin, tää tuli tähän näin nyt tää tyyppi. Ui, se spawnas toho. En mä muistanutkaan. Okei, nyt. Terve taas. Okei, viime kerrallahan kun mä pelasin tätä peliä, niin mun pelaaminen loppui tähän kohtaan, kun tää pahis tuli tähän kehiin. Tai siis tämähän on ainut pahis, kuka tässä pelissä on, mutta... Mutta en päässyt läpi tästä hommasta ja nyt mä odotan vähän jännityksellä, että miten mä nyt selviin. Katsotaan, mä oon nyt valmiina. Voi olla, että joutuu käyttämään robuksia, mutta mä oon valmiina siihen. Okei, nyt se näyttää meille sen todelliset voimat. Mä oon valmiin, mä hypin jo valmiiksi, koska mä en tiedä mihin toi tulee. Oh no, kattokaa, nyt se säkenöi. Ai ai ai, mitäs tässä nyt tapahtui? Aha, mustavalkoiseksi meni. No nyt. Oo, nyt se on loppu. Okei. Okay. Aha, okei. Okay. Joo. Se tuli toho. Toho tulee aina tämmöset huutomerkit. Nyt mä oon väärällä puolella. Mennään tonne. Oli muuten lähellä. Ei. Oi. Tohon. Ei. Tää on yllättävän paha kyllä. Että jos tätä testaa tätä peliä, niin tää ei oo mikään helppo kyllä. Hahaha. Pelaajia on jäljellä nää kaksi tässä pelissä. Mä en muista paljon tässä oli alus, mutta olihan siinä aika monta. Eikä. Nyt kävi huonosti siellä, niin nyt mä yritän juosta äkkiä täällä näin. Just ei yhtään tiedä, mihin kohtaan noi tulee. Ai niin, tää oli tää. Oi. Nyt pitää hyppiä. Mä pysyn paikalla. Tää on ehkä viisainta. Noin. Kunnon hyppynaru. Oi. Okei, nyt se varmaan nopeutuu muistaakseni. Ei. Mitä? You are dead. Oh no. Mä otan tosta revive. Nyt on pakko maksaa robuksilla. Mä haluun nähdä tän lopun. Mitä? Okei. Okay. Takas. Ei, tää jatkuu heti. Oh no. Oh no. Tää meni todella nopeeks. Eikä. Mä en tuu selviä tästä. Mä oon nyt yksin täällä näin. Mä tarvin jeesiä. Hirvee keskittyminen. Tää on oikeesti... Oi, mitä? Nyt tähän tuli näitä. Tää on oikeesti varmaan vaikein loppu missään näissä peleissä, mitä on ollut. Eikä nyt silloin ne kätyrit. No just, nehän tästä puuttukin vielä. Miksi tää on tehty niin vaikeeksi? Ja vielä toikin. Ei. Oh no. Eikä, mä saan osumaa. Hittiä tulee koko ajan. Oi. Oh, tohon. Ei. Enehi. Nyt pitää pitää liike koko ajan yllä. Okei. Jos ei tää nyt tepsi. Kyllä se tepsi. Okei, se näyttää kaikki sen poverit. No mitä tuo äskenen sit oli oikee? Eikä. Oh no.
Ehdottomasti vaikein loppu ikinä missään pelissä. Mitä nyt? Mikä tuolla on? Hei Mark! Loppuks tää siihen? Selvisiks mä? En voi käyttää kaikkia povereitani. Sillä ei enää oo poveri vai? Se on väsynyt, okei. No tää oli ehkä mun pelastus, koska mä ajattelin, että mä joudun käyttää 1000 kertaa robuksia. Voi ei, se on hän. Tiedätkö, kuka tuo maskityyppi on? Ei ainakaan mitään käsitystä. Ei, mutta hän... Hän nappasi minut. Okei. Se on ikone jo. Se on se burgerityyppi. Miksi teit tämän meille? Se halusi kostaa mutta sen burgerijutun. Jostain syystä mulla ei ole yhtään asiakkaita. Niin, mistäköhän se johtuu? Ehkä se johtuu siitä, että sun hinnat oli niin älyttömän kalliita. Niin, tuo burgerithan oli jotain $1,500 tai jotain sellaista, että ei ehkä heti maistu sellaiset. Okei, nyt täällä on joku selitys. Aina kun täällä oli vapaa-aikaa, niin se päätti harjoitella mustaa magiaa. Okei. Ois sitä muutakin voinut kyllä tehdä, mutta... Mä itse asiassa luulin, että tämä maskityyppi saattaisi olla se punahupparinen kaveri, jonka seinään me ajettiin. Mä en tiedä, kuka se nyt tässä oli, mutta toisaalta tää kyllä käy järkeä. Nyt tää selittää tää ikone jo, että sen toi ravintola ryöstettiin eilen. No, mehän se tehtiin. Ilmeisesti tää ikone jo halusi vaan saada ne rahansa takaisin ja myöskin pienen koston siinä samalla. Mutta nyt... Mun voimat on mennyttä ja mitään ei voi tehdä. Ei sillä vissiin ole nyt rahaa eikä mitään asiakkaitakaan edelleenkään. Ei tää homma kyllä parantunut. Mark pahoittelee tuolla noin tosta ryöstöstä. Minä annan rahat takaisin. Mutta eka sun pitää vapauttaa tää kaupunki. Okei, tää on siis jonkun loitsun vallassa vai? Selvä. Okei. No niin, nyt me ollaan takas täällä hampurilaispaikassa. Okei, meidän pitäisi nyt maksaa takaisin nämä hampurilaiset tässä näin. Tietenkin. No niin, nyt on jättänyt tämän uimarenkaan pois tää Mark. Joten missä on rahat? Kysyi ikone jo. No, kattokaa mikä loiste tän hampais. En voi maksaa sinulle, sen takia minä varastin rahat. Okei, no mut mihin tää käytti ne rahat tää Mark? En tajuu. Minulla on idea, sanoo ikone jo. Mikä idea? Te kaksi voitte työskennellä minulle koko viikon. Jei, nyt päästään hommiin, paitsi että mä vastasin tuolla oh no. En mä ilmeisesti ollutkaan niin innoissani. No niin, siinä teille on. No niin, me saatiin tämmöset luudat näköjään. On parempi aloittaa siivoaminen ihan lattiatasolta, jos ette halua kuolla. No joo, ei tähän siivousmäärään ainakaan, koska täällä ei ole ketään asiakkaitakaan. Tämä oli kyllä ehkä juonen käänne, mitä mä en olisi ehkä arvannut ikinä, mutta koska aloitetaan. Ikone jo aikoo siivoo keittiön. Okei, aloita se sieltä, niin mä aloitan sitten tästä näin. Hei, mitä Mark sanoo? Paetaan. En halua siivoa lattiaa. Oi ei, Mark. Kyllä mä olisin voinut siivoa, eihän tässä ole mitään siivottavaa. Minä aion mennä nyt. Moikka. Hei, mihin te aiotte mennä? Mutta eihän mä lähtenyt mihinkään. Okei. Okay. Mitä? Beach House? Tähänkö tää loppu? Good ending. No niin, vihdoin viimein mä saan tän loppuun saakka tän pelin. Kerro ihmeessä tonne kommenttiboksiin, mitä mieltä sä olit tästä pelistä. Me nähdään taas seuraavilla videoilla. Kiitos kun katsoit. Moi moi!